Pelletti tulee kotimaasta ja pelletti puristetaan kokoon sahausjätteestä, esimerkiksi sahan purusta. Kun kulutus kasvaa, niin Suomen pellettituotanto ei todennäköisesti riitä, vaan joudutaan pellettiä tuomaan myös ulkomailta. Mahdollisia tuontimaita on Venäjä, Viro ja Pohjois-Amerikkakin. Tämmöiset maat, mistä laivalla pystyy järkevästi pellettiä tuomaan. Autokuljetuksella pellettiä kannattaa tuoda noin 150 kilometrin päästä. Alkuvaiheessa pellettiä kokeillaan pienillä määrillä ja seossuhdetta vaihdellen. Vuodesta 2015 alkaen pelletin osuus tulee olemaan noin 5-10% polttoaineenergiasta. Pellettiä poltetaan aluksi vain pieniä määriä, koska halutaan varmistua, että laitteet toimivat pelletin kanssa. Alkuvaiheessa, kun pellettiä poltetaan noin 5-10%, niin pärjätään nykyisellä tekniikalla, mutta kun määrät kasvavat, niin tarvitaan uusia investointeja laitteisiin. Vuonna 2015 tehdään päätös siitä, että lisätäänkö pelletin käyttöä nykyisillä hiilivoimalaitoksilla vai rakennetaanko Vuosaareen uusi monipolttoaineen voimalaitos. Helsingin Energian voimalaitokset on yhteistuotantovoimalaitoksia, joissa tuotetaan sekä sähköä että lämpöä samanaikaisesti. Tällöin hyötysuhde nousee noin 90%, eli polttoaineesta saadaan irti lähes kaikki, mikä on mahdollista. Pellettiä poltetaan ja uusiutuvan osuutta lisätään sen vuoksi, että pyritään vähentämään Helsingin Energian hiilidioksidipäästöjä.